Tervehdys, arvoisat katsojat. Tässä on tänään täydennyskassia. Vaikka tässä lukee Lidin, niin se ei ollut Lidin. Eli mä kävin tänään Sittarissa, mulla on vähän muutakin asiaa. Niin. Tadaa, tähdet ja avaruuslehti. Eli täytyy taas lukea, onko ne pimeästä aineesta mitään uutta keksineet. Että mähän on ratkaissut jo koko tämän pimeäaineen ja maailmankaikkeuden arvotuksen, mutta antaa noitte nyt tehdä se, kun saavat palkkaakin siitä. Niin. Ei viitti. Maailma ei ehkä ole valmis vielä mun teoriaa. Se siis. Oho, sit mä löysin tommosen pullon tuosta ohimennijöten talteen. Ja sit mä hain Karppalon mehu, kun se on syksy taas, niin ei oo pahitteeksi. Tää oli 5,90 kittarissa. Ja sitten tämmöinen pullo tarttui hihaan. Yritin ravistella pois, mutta ei se lähtenyt. Eli tässä oli nyt täydennyt ostokset tuohon edelliseen kauppakassiin. Eipä tässä muuta. Hauskaa alkavaa viikkoa kaikille.